Terve! Tänään mä ajattelin kertoa teille, että miten mä muokkaan mun Instagram-kuvat. Eli mitä appeja mä käytän ja mitä mä teen, näytän oikein sillain. Rautalangasta vääntäen näytän. Mutta no, ei pitää nyt sen suuremmin voi oikein alustaa, joten suoraan bisnekseen asiaan, juttuun. Hei! Eli aivan ensiksi tietenkin täytyy ottaa joku selfie. No niin, sentimentaalinen katse kaukaisuuteen selfie. Tehty. Ja sitten päästäänkin siihen muokkausvaiheeseen. Okei, eli mulla on täällä tää mun kuvan muokkausäppikansio. Mulla on oikeastaan vaan pari appia, koska mä ehkä käytän kolmea näistä tämmöisessä mun geneerisessä kuvamuokkausprosessissa. Eli aivan ekana mä aloitan tosta Facetune-appista. Se on vähän niinku tämmönen, millä voi muokkaa piirteitä nätimmäksi ja blurraa ihoa ja kaikkea tällaista. Tää on semi-kallis niinku appiksi, mut koska tästä pystyy, se säilyttää sen kuvan laadun, jos mä laittaisin jonkun järkkärikuvan ja muokkaisin sen tällä, niin se säilyttäisi sen edelleen sillai samanlaatuisena ja samankokoisena ja näin. Eli avataan se kuva. Tämä tässä. Kaikkina ihmettelee, miksi mä en hymyile selfieissä ja tälleen, mut musta mä aina näytän ihan sika epäluonnolliselta. Musta tuntuu, että mun naama lihoo 5 kiloa, kun mä hymyilen kuvissa ja tälleen. Mä mieluummin pidän tämmösen niinku myrtsin ilmeen, kun väännän tekohymy, joten kestäkää minua. Mä haluan tämän kuvan varmaan sillain kokonaisena laittaa nettiin, joten mä blurraan mun kättä, koska toi mun naamakin on blurraantunut tuossa mun kännykkäkameran toimesta, joten mä nyt haluan, että toi käsi jollain tapaa matchaa siihen, eikä sillä ihan eri tekstuuri. Tosta noin hieman. Sitten whiten. Tätä mä en käytä hirveän usein, mutta tällä saa esiin, mä en tiedä näkyykö tuo ero, mutta siis kas noin. Se tekee vähän vaaleammaksi, että esim. Jos haluaa korostaa jotain highlightteita vastaavaa, niin se on ihan hyvä. Mä en yleensä käytä tota, mutta laitetaan nyt tohon, koska no, tein sen jo. Sitten tää details on yksi, mitä mä teen niin kuin joka kerta. Eli täällä periaatteessa voi tarkentaa, ja se varmaan kirkastaakin samalla sitä aluetta, mitä sillä vetää. Kas noin näkee eron. Eli mä yleensä käytän sitä sen takia, että tossa silmämeikissä saa vähän sillai näkyvämmän tai se on jotenkin enemmän keskipisteessä kuin muu naama. Sitten täällä on tää reshape, oikeastaan tällainen liquify. Mä nyt näytän esimerkkiä, vaikka mä tässä nyt aion liquify, eli toi refine. Eli kas tolloin, hei, hei, huu. Sitten tää tones on semmonen, mitä mä kans käytän aika usein esim. No mulla on vähän tollaset tummat silmäaluset tai tollaset, niin mä otan tästä tuosta vaaleammasta kohdasta tuon värisävy ja sit mä vetän sen sillä pari kertaa. Niin sit tulee vähän tollanen, ei niin pahan näköinen. Tässä on vaan se huono puoli, että jos tässä innostuu liikaa, niin sit se niinku näyttää tosi sillai kälyseltä. Filtereistä mä välillä käytän valoisuusjuttuun. Mä yleensä saatan tehdä niistä vähän vaaleammakas, tuossakin esimerkki. Tästä voi siis tollai vähän säätää, että kuinka vaaleaksi on haluu. Mä jätän sen nyt vaikka tohon kohtaan. Kas noin. Ja se onkin sitten valmis ja tallennetaan, mennään eteenpäin. Okei, seuraavaksi mä käytän Vescocamia. Mä en tiedä mitä tuo lausto, joten mä sanon Vescocam. Se on vähän niinku toi Afterlight, mutta siinä on mun mielestä paremmat filterit. Osa niistä maksaa, osa ei, joten se on vähän itsestään kiinni, kuinka kalliiksi se tulee. Mutta laitetaan nyt tuosta. Siellä kämpikset meluavat, joten pahoittelen melua, mutta kas näin. Mä oikeastaan tässä on siis, mä oon ostanut ihan sikaa monta näitä paketteja, joten sen takia mulla on näin monta filtteriä, mutta tässä on vähän tällaisia tietyn tyylisiä filtereitä. Tämmösiä vähän niin kuin näitä vanhaa ajan valokuvia, mitkä pitää käydä teettämässä sun muuta. Että tää itse asiassa aika kiva filteri. En tiedä, ehkä mä käytän tätä. Joo, eli tässä on vähän niinku säädettyä tätä, että miten paljon haluaa sitä filtteriä olevan. Varmaan ihan niin kuin missä tahansa muussakin appissa. Mutta no mä pidän tosta C3, joten mennään sillä. Tallennetaan ja save to gallery. Okei, sit jatketaan. Joskus, jos mä haluan ne valkoiset reunat tai tavallaan sen kuvan kokonaisena IG-hen, niin sit mä käytän No Crop-appia. Mun ei varmaan tarvi esitellä sitä, koska se on aika simppeliä, en mä tee sillä mitään muuta. Mut sit joskus mä haluan sen kokonaisen kuvan, mutta mä en halua valkoisia reunoja. Silloin mä käytän tätä Wonder Room-appia. Tän tuossa luki hashtag Alice, en tiedä mikä tän oikein nimi on, mut näin. Eli tässä on aika tällaisia erityylisiä vähän niinku kehyksiä tai tämmösiä kehyksen kokoja valmiina. Sit sitä voi tietenkin säätää ja näin, mut mä nyt näytän millaisia frameja tässä voi saada. Mä tykkään tästä aika paljon, koska tässä on sillai kivoi. Tässä voi valita näitä värejä, kas tossa niinku
vaikka joku keltainen, ihan hirveä, mutta siis you know. Sitten täällä on tämmösiä valmiita kuvia, mitkä on ihan kivoja. Tai no ei nyt ehkä tämän kuvankaan sovi, koska ruma tausta tuolla, mut jo ootte ehkä nähnyt mun IG-feedillä, tai sit siellä mun IG:ssä, että mä oon käyttänyt osaa näistä. Esim. Tätä on joskus käyttänyt ja nää on kans kivoja. Mä itse asiassa melkein tykkään tästä. Joo, tässä on siis tämmöinen tuotos. Joo, eli sitten Instagramin puolelle mä siis harvemmin käytän tämmösiä niinku Instagramin omia filttereitä. Paitsi mä saatan niinku laittaa sillä tosi hienovaraisesti. Mun lemppareit on just toi Amaro ja Mayfair ja sitten Valencia. Ne on mun kolme sillä top. Ja Hudson on ihan kiva, mutta mä ärsytään toi outo tekstuuri, mikä tohon tulee. Mut siis, sanotaanko esim. Tässä kohdassa, mikä on sillä valmiiksi filtteröity, niin mä saatan laittaa sitä oikeesti sillä ton verran. Et siihen tulee ehkä vähän jotain semmoista kivaa, mut en sillä täysillä kuitenkaan. Sitten täällä on, mä en oikeesti tajua, miksi joku käyttää jotain toasteria tai näitä mustavalkofilttereitä, mitä on IG:ssä oikeesti. Ja yksi kans, mikä mua pakko mainita Instagramissa häiriä, kun ihmiset ottaa niitä kuvia, missä on tavallaan ne valkoiset reunat, sitten ne laittaa sieltä Instagramissa filtteri siihen päälle ja sitten se muuttaa ne reunat sillai eri väriseksi ja sitten se näyttää mun mielestä ihan hirveältä, koska suurimmassa osassa se ei ole tarkoitettu siihen. Mä oon joskus itsekin tehnyt sitä, koska mä en tajunnut, miten ne tavallaan sais ne reunat uudestaan valkoiseksi, mut nykyään mä tiedän, mut mua häirii se kuitenkin. Joo, anyway. Okei, tässä siis valmis tuotos, näytän vielä tässä kameralla erikseen. Menovitun catfish, koska joo. Ja sitten sitten vaan tästä etemään. Sitten myös Instagram-vinkki, että kun joskus ihmiset haluu sen IG-filtteri, mutta ne ei halua upata sitä Instagramia, niin laittakaa se lentotilaan ja sitten käykää uppaa se. Ja sitten se tallentuu sinne kännykkään, mutta se ei sitten mene sinne nettiin. Että jos tällaiselle on tarvis. Ja no tässä mun valmis Instagram-kuva. Uppaan tuon kohta myöhemmin. Mut joo, siinä mun tämmönen kuvanmuokkausrutiini. Toivottavasti Selvens Auto antoi vinkkiä tai mitä tahansa. Kertokaa vaikka, mitkä on teidän tämmösiä lempiäppejä tai lempifilttereitä Instagramissa. Puhukaa Instagramissa ylipäätään selfieistä ja niiden muokkaamisesta. Koska tämä on varmaan aihe, joka koskettaa monen sydäntä. Mutta me näemme taas pian. Adieu! No ei tytöstä saa selvää.